perkele. Missä? Se kuvaa jo. Joo, joo, mä en tiedä, mutta katsoa kuinka kauan. Kolme tuntia sen pitäisi. Vähän takso. Me keitämme kahvia. Mä oon juonut nyt kahvia kauanko? Pari kuukautta. Pari kuukautta. Mitä mä nyt tullut sanois? Pidistä, oi saatana, harrastuksesta vielä, mitä tulee tonne tuupin puolelta, kaikkia pelikovereita ja kaikkea. Tossa just te harjoiteltiin, että se ensimmäinen kertaa tulos tommonen kun... Takaisin yläkertaan. Joo, eli ja tuolla tapahtuu kaikki... Onko mä komeesti? Kaikki taika tuolla. Siellä on jo Vegas päällä muokkausta varten. Äsken oli musiikkiohjelmat ja nyt on Vegas. Siinä mä näytän teille mun hienon piirustuksen. Niin, eli tervetuloa vaan kaikille, jotka seuraa siellä tätä vlogia. Eli teille vähän selvennyks, kuka mä oon, Paranso, terve. Mitäs mä nyt itsestäni selittäisin? Mä oon 19-vuotias jätkä Tampereelta, tykkään soitella kitaraa ja pelata videopelejä, noita vähän vanhemman luokan, eli Nessiä ja... Niin, siinä se sitten olikin. Mutta joo, ja meillä on tulossa tänne juurikin, kuvataan täällä, vaikeita videoita kanssa. V-logi, ei kun noita pelikovereita, niin mä soitan kitaraa ja yleismies siinä sitten soittelee bassoa niihin. Sitten me varmaan kaikkia muitakin kovereita ja omia biisejä tehdään sinne. Kannattaa pysyä tällä channelilla, jos musiikki kiinnostaa. Juu, ja eikä tässä muuta, jos on kysyttävää mun jutut, niin on mun noita. Onko ne sormit sinne mitkä nauhoja? Ja tonne te kommentoitte ja tonne te panette peukkuja ja sitten surprise-nappuja, sitä yllätys-nappuja, mulle yllätys. Okei, ja kahvi lisää.